Ja tämä mun päätös ei todellakaan tarkoittanut sitä, että Nightwishin uran olisi pitänyt loppua siihen. Mun ura Nightwishissa, se oli mun henkilökohtainen päätös. Sen tulisi loppua. Sen oli loputtavaa. Mä en ole koskaan julkisuudessa sanonut, että Nightwish on minun bändi ja ilman Nightwishia Nightwish ei ole mitään. Eihän se nyt näin mene. Ja koin tämän todella, että hei, ei bändin ura pidä siihen loppuun, jos laulaja lähtee. Siis se, että niin kuin mä haluaisin sanoa näille ihmisille ympäri maailmaa, nyt teille täällä Suomessa, että mä olen niin kuin oikeasti tosi surullinen siitä, että me ollaan tultu tähän pisteeseen, että tämä koko homma tapahtui tällä tavalla. Toki se, että mä sain lopulta potkut bändistä, mä ymmärrän sen täysin, mä ymmärrän sen ja että asiat oli jo kehittynyt niin suureksi pateutumaksi, että bändi halusi tehdä tämän ratkaisun. Mut toki sitä, että millä tavalla tämä ratkaisu tehtiin, niin mä olisin henkilökohtaisesti tässä toiminut hyvin toisella tavalla. Ja siitä mä oon tosi surullinen ja tosi surullinen, että he eivät pystyneet sitä mulle. Anteeksi. Että he eivät pystyneet sitä mulle henkilökohtaisesti kertomaan kaiken tämän 9 vuoden hienon musiikkikokemuksen jälkeen. Koska mä olin siihen itsekin valmistautunut siihen, että mä en jatka Nightwishissä enää seuraavan levyn jälkeen. Mä olin valmistautunut siihen ja olin valmistautunut myös siihen, että tulen kertomaan siitä ihmisille julkisesti, mutta ihan toisella tavalla kuin mitä tässä tapauksessa toimittiin. Ja mä annoin bändille ymmärtää sen henkilökohtaisesti. Mä voin nyt niin huonosti, että mä en pysty jatkamaan. Ei se ollut mikään päivän varoitusaika. Jonkun riidan keskuudessa on sanonut ja huutanut jossain lentokoneessa, että mä voisin jättää tämän bändin, ymmärtäkää, päivän varoitusajalla. Joka ikinen meidän bändin jäsenistä olisi ollut mahdollista tehdä sen ihan sama ratkaisu päivän varoitusajalla. Mä annoin heille 2,5 vuotta varoitusaikaa. Ja sen takia mulla on niin äärimmäisen paha olo, että he päätyvät siihen ratkaisuun, että tekivät sen näin, tällä tavalla. Mä uskon siihen täysin, että ihmiset olisivat sen ymmärtäneet. Ja uskon siihen, että samaan lopputulokseen olisi päästy toisella tavalla. Se, että voin täydestä sydämestäni sanoa, että Nightwish on ollut aina mulle se prioriteetti mun elämässä. Kaikki teistä tietävät sen, että mä tulen klassisen laulun puolelta ja että aina kun mulla on ollut mahdollisuus, niin mä oon kouluttanut sitä ääntäni, käynyt laulutunnella, opettanut itse ja tehnyt lead-konsertteja siinä, missä että mulla on ollut se semmoinen henkisesti tärkeä asia pitää se siellä se musiikkityyli, koska mä oon aina rakastanut klassista musiikkia.
Mutta todellakin se, että mä puhuin siitä mun soolouraa-ajatuksista jo bändille. Mä puhuin haastatteluissa ympäri maailmaa, puhuin siitä jo pitkät tovit, että tällainen asia on mulla suunnitelmissa. Se oli kaikille niin kuin selvä asia, että mä suunnittelin soolouraani. En pelkästään yhtä albumia, vaan soolouraa. Ja mä halusin tehdä alun tälle mun soolouralle sitten vasta, kun se seuraava Nightwishin-albumi on julkaistu ja kiertueet on tehty. Eli tässäkin mielessä mä ajattelin aina Nightwishia prioriteettina, että sit vasta, kun tämä asia on mun elämässä eletty, niin mä pystyn keskittymään johonkin sit muuhun. Vaikka monet levyyhtiöt, joiden kanssa mä aloin neuvotteluja tekemään, niin paine oli niin kova siitä, että joka ikinen levyyhtiö tuli sanomaan, että hei, että ensi vuosi on Nightwishilla vapaavuosi, eikö nyt voitaisiin tehdä se levy ensi vuonna? En mä siihen halunnut. Siis se oli mulle selvä juttu, että ei se ole se mun elämän johdatus, että nyt kiireellä tehdään levy tässä. Kun Nightwishin elämä Nightwishissa oli vielä elettävänä ja oli tulevaisuudessa suunnitelmia ja mä halusin tehdä, koska mä rakastin sitä musiikkia. Aidosti tehdä, vaikka mulla oli henkisesti paha olo, mutta mä olin hyväksynyt sen pahan olon. Niin monen vuoden jälkeen, että nyt jos puhutaan 9 vuodesta, tiesin silloin, että se seuraava levy tarkoittaa yli 10 vuotta bändin yhteistä elämää. Se on pitkä aika. Prioriteettina Nightwishin senkin takia on pitänyt tai ajatellut, että mä en ole niinku ollut tuolla heiluttelemassa ääntäni ja antamassa ääntäni joka ikiselle heavy-bändille, joka sitä pyysi. Et oikeasti niitä tarjouksia, niin niitä tuli kuin vettä taivaalta pahempana päivänä. Että siis mulla olisi ollut mahdollisuus siihen, että mä olisin ottanut niitä tarjouksia vastaan ja tehnyt heavy-bändeille, antanut mun ääneni, mutta mä näin, että kun mä kerran olisin tehnyt, oli kyse sellaista Petovaskis Infinity-projektista, niin mä huomasin sen, että se tulos siinä, että mä olin mennyt laulamaan tälle levylle, niin ei se mua miellyttänyt se tulos siinä, että ihmiset koko ajan sanoo, että ei tää on niinku Nightwishia ja ei nämä biisit on huonompia kuin Nightwishilla, tai sitten jotkut sanoo parempia kuin Nightwishilla. Mä en niinku tykännyt siitä, että aina verrattiin Nightwishiin. No, silloin mä päätin, että hei, tää ei ole mun tie. Tää ei ole mun tie, että heavy metalli musiikissa puhuttaessa, niin mä haluan laulaa Nightwishille. Ainoastaan. Mun tälle bändille. Vaikka kukaan ei sitä multa pyytänyt, että hei, että ei kukaan bändistä tullut sanomaan, että mä en saisi mennä laulamaan näille jo erittäin ansiokkaasti paikkansa ansanneille bändeille, jotka mua pyyti laulamaan heidän levyillään. Mä tein sen ihan omasta tahdosta. No, sitten tässä tämän kirjeen luettua, niin sen Hartwallin keikkapäivän jälkeisenä aamuna niin kyllä se oli kaiken sen niin kuin, sen tuska ja paha olo, mikä mä niin kuin aistin siitä kirjeestä ja niistä asioista, mitä siinä kirjeessä niin tuotiin julki, niin kun mä en kerta kaikkiaan pystynyt ymmärtämään, että ne ihmiset, jotka kanssa mä oon 9 vuotta tehnyt töitä, niin että he oikeasti pystyvät musta sanomaan tollaisia asioita. Se oli mulle niin kuin ihan äärimmäisen kipeä järkytys. Sitten se, että yhdessä vaiheessa, kun mä luin sitä kirjettä, niin siellä oli kohta, niin kuin, jossa viitattiin mun aviomieheen ja tähän meidän, että kulttuurieroista, jotenkin se meni näin, että kulttuurierot yhdistettynä rakkauteen, opportunismiin, bla bla, mikä se oli se siellä, on vaarallinen yhdistelmä. Niin, tiedättekö, että kun mä luin sen, niin mulla niin kuin sydän hyppäsi kurkkuun siinä vaiheessa, että ei tullut edes mieleen Marcelo siinä vaiheessa, tuli mieleen ne ihmiset tuolla Etelä-Amerikassa.
Herregud. Kulttuurierot yhdistettynä rakkauteen. Ja oikeasti mä en pystynyt ymmärtämään tätä ollenkaan. En ollenkaan. Ja kyllä mä sanon sen, että tämä kirje on mulle ollut henkilökohtainen osoitus siitä, että ei olla oltu ystäviä, ei olla puhuttu. Tää vaan piti hoitaa näin likaisella tavalla. Niin, tää asia on sellainen asia, että ehkä joku päivä mä tulen antamaan anteeksi tämän bändille, että he hoisivat tämän näin. Mutta en mä tule koskaan sitä unohtamaan. Sitä en varmasti tule koskaan.